47772 Iijokela 149. 0870 metreillä tekee tuollaisen spinnauksen, niin kyllä siinä muu ryhmä pääsee karkaamaan ja sitten on Mikra-kuljettaja Kupinen siinä kakkospaikalla, Kolpila ajava 81, Irvon kolmantena ja sitten on numero 60 paikalla ja tosiaan Leinonen Pimarilla pyöräytti. Näin tulee kärki sieltä edelleen. Ei muutoksia siltä osin turkitaan oikealta, mutta kun ei sitä paikkaa löydy, niin ei löydy. Ja edelleen siellä painelee sitten Hirvonen kolmantena Volkkarillaan ja Kotanen. Näin kolmen kärki luikertelee lisälenkkiä ja tullaan sieltä ainakin ykkönen ja kakkonen omille paikoille. Kotanen kolmas ja Hirvonen neljäs ja tuolta tulee sitten Jukka Leinonen Pemarillaan ja on tämän lähdön viimeinen.